Itse tehty jäätelö on herkkua. Se onnistuu ilman erityistä konettakin, mutta millaista jälkeä tulee jäätelökoneilla? Annetaanpa 3 kovan selvittää. Testaajina toimivat kaverukset Paul Nyman, Teemu Tervo ja Eetu Martikainen. Testattavat koneet ovat Arieten Disney, Kruppsin GVS1 ja Philipsin HR2304. Nämä olivat ainoat testiin löytyneet koneet Suomessa, jollei monitoimikoneiden lisäosia oteta huomioon. Ensimmäisenä syyniin joutuu Arietan Disney. Tuo on tää niinku aika ruma, tai iso värikäs kone olla sille On. Ja tässä ei kyllä taida hirveästi lukea, mitä tänne pitäisi laittaa. Siellä on pieni vinkki, että suklaa, lastuja, pähkinöitä ja karamellisokeria. Ohjeet on lyhyet ja varoitukset on 1,5 kertaa pidemmät. Niin alkaa vähän pelkää ja kunnioittaa jopa tätä laitetta. Kaikkien laitteiden kylmälevy pitää pakastaa. Arietan Disney on ainoa, jonka kylmälevyn pakasteaikaa ei ole tarkkaan määritelty. Muissa koneissa pakasteaika on noin vuorokauden. Seuraavaksi testin ylivoimasti kallein Philips. Tässä on vähän kätevämmän näköinenkin kuin äskeisessä oli. Siis tässä on tosi selkeät ja lyhyet ja numeroidut. Vaihtuuko ne tässä seuraavassa? Menee ihan niinku aikajaksossa. Niin tää on reseptikirja. No mut se on, hei. Kruppsin resepteissä on muutamia pilkkuvirheitä. Eli siis se mikä tässä on jännä on se, että täällä on 250 millilitraa täysrasvaista maitoa. Jos mikäli joku löytää 35% rasvaa maidossa, niin se on ihan hyvin. 450 grammaa kuohukermaa. Mut katsotaan miten tää akuankka lähtee toimii. Mut lukittautuuko sinne kiinni? Ei lukittaa. Ei siinä ainakaan näy mitään lukkoja. Sitten ne menee noin. Noniin. Nyt naksaa. Kuulosti hyvältä. Tähän oli tähän. Joo, se itse masina tulee sit siihen kiinni. Se on kiinni. Noniin. Yes. Onnistuit sä hajottaa sen? En mä vielä. Jäätelöseos täytyy valmistaa 12 tuntia etukäteen, joten tämä ei ole hätähousujen jälkiruoka. On kyllä siis ihan syötävän näköistä jo nyt. Niin on. Katsotaan miten koneet siitä tekee. No niin mä lähden tästä. Tää on tosi vähän naurettava pieni tää kaatoreikä tässä. Tässähän on hyvä, että tässä voi jopa tarjoilla, koska ei tässä ole mitään johtajaa. Näin. Ja laitetaan nyt piuhat kiinni. Tässä kohtaa 3 kovaa tekee dramaattisen virheen. Krupps ja Ariete olisi kuulunut käynnistää ennen seoksen lisäämistä. Tää ei lähde ollenkaan. Oi. Tää heiluu puolet toiselle, mutta kun ei tässä on... Joo, siis täällä on vähän sekasorto nyt täällä keittiössä, mut nyt me ollaan ymmärtää pojat, miksi se jäätelön valmistus kestää niin kauan. Eli pitäis Pakekin vähän seurata se omaa kroolaajaa tuolla, kun sekään no, täällä on se lobi. Tää on kivaa tää jäätelön tekeminen. Enää pari hassua minuuttia, niin... Siis tää ei pyöri täällä. Se on jäässä siellä. Tää on jäässä täällä. Oho! Kyllä! No niin, nyt paina! Yes! Joo! Minä saada kädet kiinni teidän käsiin. Vihdoin koneet toimivat valmistajien tarkoittamalla tavalla. Jäätelöt valmistuvat 20–50 minuutissa. No niin, nyt on varmaan mennyt määrätty aika, et eiköhän... Joo, aletaan syömään. Tää on aika vähän. Musta tuntuu, että tää on jopa kovempaa, kun tässä on niin pieni tää tila, mutta tässä on paljon kylmää. Tässä ei pysty nostamaan tätä pyörivää osaa pois, ellei... Haluaa siis kaikkea sitä jäätelöä niin. Sieltä kans pois. On kyllä hyvää silti, mutta sekin sit, et eihän se niinku jäätelökoneesta sinänsä riipu millään tavalla. Se oli jännä näissä 2 koneessa, kun noi seinät on jäätä, ne jäi jumiin ja sen takia nyt on vähän ton näköiset suottaset. Ja olihan se periaatteessa oma moka, kun ohjekirjassa luki, mutta se kohta, missä se luki, näytti täysin semmoiselta, että sillä ei oikeastaan ole mitään väliä. Niin. Siinä ei ollut, siellä oli varoituksia, että älä laita työkaluja sun jäätelökoneeseen, niin. Mutta siellä ei ollut varoitusta, että toi ei välttämättä pyöri. Niin, jäätelö voi jäätyä seinämään. Niin, joka estää propellin pyörimisen.
Testin ylivoimaiseksi voittajaksi nousi Philipsin HR2304. Sen ansioksi luettiin, ettei seos jäätynyt liian aikaisin sekä kylmälevyn kätevä säilytyskoko ja hyvä tarjoilukulho. Pisteitä 3,7. Kakkoseksi tuli Arietan Disney. Sijoitusta paransivat mielikuvat Disneyn hellyttävistä sarjakuvahahmoista. Pisteitä 1,3. Kolmanneksi jäi Krups GVS 1. Suurikokoinen kylmäastia on hankala säilyttää normaalikokoisessa pakastimessa. Pisteitä 0,8. Tämän testin perusteella jäätelökoneen hankkimista kannattaa vielä harkita. Prosessi kestää vuorokauden, saa olla tarkkana ettei synny sotkua ja jäätelöäkin tulee harmittavan vähän.